Morjesta kaikille ja tervetuloa tänne Mönkijävarikon studiolle. Niin kuin huomaatte videon otsikosta, Mönkijävarikko ottaa niin sanotusti Nextin Levelin liiketoiminnassaan. Eli aloitetaan koneen myynti Euroopan tämän hetken nopeiten kasvamalla merkillä, eli CF Motolla. On myös Suomen kolmanneksi myydyin merkki tällä hetkellä. Välillä oli Suomen toiseksi myydyin merkki. Mutta joka tapauksessa CF Moto tästä lähtien Mönkijävarikolta. Meillä on se hieno puoli tässä, että meitähän sä voit ostaa Mönkijä vaikka verkkokaupasta. Joo. Tai sit sä voit tulla tänne liikkeelle hypistelemään noita mönkkereitä. Siellä on aikamoinen rivi. No okei, huijasin vähän. Siellä on parin viikon päästä aikamoinen rivi. Eli konemyynti starttaa todennäköisesti ensi viikolla. Ensi viikon aikana, jos oot miettinyt koneenvaihtoa, haluat tehdä sen täällä Helsingissä CF Motoon, ota yhteyttä, tule paikan päälle. Joo, siinä varmaan tärkeimmät tiedot, mitä piti tulla tänne kertomaan tälle videolle. Eli Mönkijävarikko, sydän, CF Moto. Mönkijävarikko, sydän, CF Moto. Näin. Hei, tervetuloa kaupalle, tutustu mönkijöihin. Meillä saa koeajan laitteita, meillä saa testata laitteita, meillä saa hipata laitteita. Meiltä löytyy tietysti Suomen suurin lisävarustevalikoima samalla mönkijöihin. Eli jos sä haluat mitä tahansa siihen mönkiä, niin meiltähän niitä saa. Hei, mukaan kun katselit tämän videon, antoisia ajohetkiä juuri sinulle. Morjes!